Oletko katsonut semmoisia vaikka kameroiden testivideoita? Mulle tuli aina niissä semmoinen olo, että ne testaat on ihan älyttömän ammattimaisia, ne osaa kaikkia teknisiä speksejä luetella ja on kauhean tietäviä, mitä kaiken maailman numerosarjat tarkoittaa. No, minä en ole semmoinen. Nyt tulee sarjassamme Tumpelo testaa ja toivon, että jokainen, joka kokee itsensä tumpeloksi, niin saa tästä videosta nyt sitten jotain irti, että minkälaista se on, kun käyttöä ottaa uutta kameraa. Tajuamatta kuvaamisesta oikein yhtään mitään. Nauttikaa. Joo, mun videostudio ei todellakaan ole nyt ihan täydellinen vielä, että mä kuvaan tällä keittiön pöydällä, meillä on muutto kesken. Nyt unboxataan ja otetaan käyttöön Osmo Pocket, joka on siis tämmönen todella näppärä. Katsokaa, kun mun käsi on tässä, niin jos paketti on näin, niin täällä on siis sisällä kamera, jolla pitäisi pystyä kuvaamaan videokuvaa, joka ei juurikaan tärise liikkeessäkään. Eli kameraa pidetään kädessä ja sillä kuvaillaan. Nyt mä huomaan heti, että tähän tarvii ehkä jonkun työkalun, että ei tää ehkä ihan tästä niinku repimellä lähde. Tässä on tämmönen muovi päällä, niin mun täytyy joku veitsi varmaan hakea, jolloin mä tän avaan. Tämmönen keittiöveitsikas, noin. Huomasitte, kun tyylikkäästi tuosta vedin kuitenkin itsestäni poispäin kaiken varulta. Nyt on teräaseita kuvassa. Voi ei. Mitä YouTube tästä sanoo? Mä oon aika innoissani tästä. No niin, muovit on nyt lähtenyt pois. Rajataan toi veitsikin pois. Toivottavasti sitä ei tarvita nyt. Ja sitten lähdetään tutkimaan, että mistä tämä paketti aukenisi. Mitäs täällä sanotaan? Mulla on ikänäkö, mun pitää ottaa rillit pois. Joo, ei täällä mitään sanota. Siitä vaan sitten varmaan. Noin. Oli vähän jäykkä toi kansi, niin meinas usko loppua. Täällä on nyt kaksi jotain juttua. Täällä on joku, tässä on varmaan sitten kamera ja tossa on houkuttelevan näköinen läppä, että se on ihan niin kuin, että vedän minut ensin ja minäpä vedän sinut ensin. Mikä olet? Ei mitään hajua. Mistä aukeat? Näyttää, että täällä pohjassa olisi ehkä luukku. Mikä olet? Olet latausjohto. No niin, sinua tarvitaan. Sinussa on myös, tässä on vissiin tämmöinen käden ympärille laitettava juttu ja tämä toinen pää laittaa kameraan kiinni. Selvä peli, pannaan nämä nyt tuonne sivummalle. Sitten täällä on itse kamera. No onhan tämä nyt pikkuinen. Hyvänen aika, tälläkö pitäisi kuvata. Mä sitten varmaan yritän jo heti huomenna kuvata tuolla kadulla kävellessä pientä pätkää. Vaikkapa sille, että kuvan kännykällä, sit minijärkkärillä ja tällä. Samasta kohdasta ja samasta kävelystä. Ja katsotaan. Tällä on tämmöinen pieni muovikoteno ympärillä. Tässä on joku systeemi. Niin, no tuolla on joku tommonen nappi. Näin. Ja näin. Voi hyvää päivää. Hän on todella pieni. Remove before powering on. No kyllä ajattelin, että varmaan toi muovi tuossa linssi eestä on hyvä ottaa pois. Mutta onko tässäkin joku oma muovi? Totta, nyt ainakin toi muovi pois. No nyt siellä on linssi näkyvissä. Joo, mulla on semmoinen olo, että nyt ehkä kandee. Ai, mutta täällähän on kaikkia ohjeita. Kun käytät ensimmäistä kertaa. Mitä? Seuraa. Follow the steps in the DJI Mimo app. Pitääkö se nyt joku appi lähteä lataamaan? Aha. Tässä mä oon sanonut, että tossa on päälle. Eikö toi on päälle ja tossa on nauhoitus. Selvä. Ehkä se pitää lähteä se appi lataamaan. Mä katson vielä, että onko toi syönyt ton. Nytkö mä kolautin sen linssiä pöytään, että se mä oon fiksu. Niin, onko täällä joku ohje? Ohjekirjahässäkkä kuitenkin. Onhan täällä. Täällä tietenkin sanotaan ensimmäisenä, että lataa appi. Mä kurkin, onko täällä vielä jotain. Täällä ei ole muuta. Laitetaan laatikko pois. No niin. Quick Start Guide. Ja tästäkin voi todeta, että siis näköjään ei ole käyttöohjetta suomeksi. Pitääkö muuten olla?
laitteeseen, jotka ostetaan Suomesta, niin pitäisikö niissä olla käyttöohjeet suomeksi? Mitä sanoo kuluttajasuoja-asiamies tähän? Ehkä se riittää, että ne on jossain netissä. Sieltä. Tässä on nyt, no ei ole kauhean pitkä, että jos on 2 vuotta. Oi, se on varmaan just se, että lataa appi. Aini tässä pitää jossain tietenkin asettaa toikin, että tavallaan, että kuinka monta ruutua otetaan sitten sekunnissa. Et mitä enemmän otetaan ruutuja, niin sitä vähemmän aikaa kestää akku. Mutta sitten, että se kuva pitää kuitenkin kelvata. Eihän se voi olla niin kuin, että otetaan kauhean suhrusta kuvaa tai semmoista tökkivää kuvaa, että liikkeet näyttää töks, töks, töks. On live, onboard touch screen. Niin tässä on siis semmoinen systeemi, että tähän saa jotenkin liitettyä oman kännykkänsä niin kuin lisäkatseluruuduksi, koska en mä tiedä, mä en nyt oikein tiedä, missä tässä on, ei tässä varmaan itse saa katseluruutua, että vaan summassa kuvataan. Sitten jos haluaa nähdä, mitä kuvaa, niin pitää laittaa niin kuin yhteys kännykkään. Sitten kännykästä voi katsoa ja sitten tämä tietenkin syö sitä kännykänkin akkua. Mahtavaa. Joo, kyllä tässä pitää joku DJI Mimo app nyt sitten ladata. Täällä on koodit ja muut, mä vielä katson, että tässä sanotaan, että siellä on kaikkea. Tässä on ilmeisesti semmoinen active track, joka voisi tarkoittaa sitä, että se voi niinku lukita kohta ja sitten tuo kamera automaattisesti seuraa. Että nyt jos vaikka koira juoksee kadulla, niin se kamera kääntyy sen koiran perään. Itse sitä ei tarvitse niinku itse kädellä yrittää ohjailla. Panoraama kuva tarkoittaa semmoista tosi leveätä, niinku tavallaan, että otetaan 180 astetta oikealta vasemmalle vaikka maisemakuvaa. Ja timelapse tarkoittaa sitä, että otetaan, yleensä käytetään timelapsea semmoisen, että jossain yhdessä kohdassa pidetään kameraa ja sitten se ottaa siitä samasta kohdasta tietyin aikavälein uuden kuvan ja sitten ne yhdistetään sellaiseksi, voisi vaikka kuvata joku auringon nousun tai liikennettä risteyksessä yöllä tai jotain tämän tyyppistä. Mä en ymmärrä, että se on joku tilt-moottor, roll-moottor, pan-moottor, tuskin mä näillä nyt yhtään mitään teen. Ne on näitä kimpaalin tämmösiä, että tavallaan moottoreita, jotka kääntävät, tai akseleita, jotka kääntävät sitä siihen suuntaan, mihin se nyt sitten kääntyykin. Status LED. Eikä tässä tarvitse tietää muuta kuin tuo, että siinä on rek. Ja sitten siellä on muistikortin paikka. No se olisi ehkä hyvä tietää, että mistä muistikortti laitetaan. Se on jossain täällä sivussa. Muistikortin sai tähän tänään kaupan päälle. Mikrofoni. Aha, mikrofoni on niinku mikroskooppisen pieni. Tämä pieni reikä tällä, eli en ihan toivo, että tällä pystyisi kaasti. Eli tällä nyt lähinnä otetaan semmoista tilannekuvaa, ei tämä nyt varmaan mikään puheäänityslaite ole. Täältä ladataan. Täällä on toinenkin mikrofoni. Ootas nyt. Täältä on käsisen päällä, eli toinen mikrofoni on täällä. Ihan tämmönen pieni, että tohon ei passa. Mites tässä muuten pidetään kättä, ettei käsi mene tuohon. No tuohon se nyt ei varmaan mene, mutta pitääpä katsoa, ettei tuonne mene tuonne mikrofonin päälle justiinsa sitten kun pitää. Universal port. No mitähän se mahtaa tarkoittaa. Ja touch screen. Ahaa. Täällä tämän tarran alla on touch screeni. Kai mä sen uskallan tämän tarran tästä nyt irrottaa. Ja sitten lataan sen appiin kohta. Ei. Tässä on näin upea iso näyttö, jos tästä katsotaan, kun kuvataan. Ja mikä tämä Universal Port on? No ei mitään hajua. Varmaan joku hirveän semmoinen, joka kaikki muut tajuaa, että mikä se on. No, voitte valaista sitten minua tolua, että mikä se on. Liittyyköhän se jotenkin siihen, no kun ei se näyttänyt yhtään taas semmoiseltakaan, että siihen niin kuin kännykään saisi jotenkin kiinni. Ja mihin tämä käsiremmi nyt kiinnitetään? Kauhean tämmöinen oleellinen ohje on nyt tästä puuttuu, että mihin laitetaan käsiremmi. Ei pysty ymmärtämään, joutuu lataamaan appi, että sekin selviää. Voi voi.
Tämäkin on miten ovella just, että annetaan tämmöinen latauspiuha, mutta ei tietenkään sitä töpselin siirrä pistettävää osiota. Akku on täynnä, kun laite lopettaa vilkuttamisen. Okei, no nyt mä lähden lataamaan sitä appia ja palataanpa sitten asiaan. Nyt ollaan App Storessa. Jos sulla on Android-laite, niin menet Google Playhin. Ja täällä lukee DJI Mimmo. Tämä onkin kiva. Yksi tähti. No, kai se tuo on. Vähän kyllä pelottaa. Onks toi nyt oikeesti? No ei täällä oikein muutakaan oo. No tämähän on lupaavaa. Sieltä sitten vaan lataamaan. Huvikseni katon tuon arvion, mitä siitä sanotaan. Ja mitä täällä on. Tän appin kautta, eli kännykän kautta valitaan nämä kuvausmoodit. Ja sitten täällä on jotain peruseditointi. Varmaan tulee ihan just noin hieno kuva, kun meikäläinen alkaa kuvaamaan. Ei täällä ole kuin yksi arvio. Ja se ei ole vissiin kirjoittanut mitään. No. Minä voin sitten kirjoittaa arvion hetken päästä, kun on tää pikkusen testailu. No tietenkin on tää totta, niin haluaa käyttää sijaintia siis silloin, kun käytät appia. Onko sillä väliä? En mä halua. No mikrofonia varmaan pitää pystyä käyttämään ja kuvia. Joo. No mitäs nyt täällä sitten tehdään? Täpiä. Nämä on vielä mitään editoimaa alaa. No missä tää on niinku... Luulisin, että tässä nyt olisi ihan ensimmäisenä, niinku, kun tän lataa tää appiin, niin tää, että... Miten tää otetaan tää laite käyttöön? No ainakin tän nimi on Osmo Pokeitalla oikeassa paikassa. Onks tää nyt joku ohjeena? Osmo Pocket, a compact stabilized smart camera that was made to fit in every moment. Tää on mainosvideo. Ei. Missäs täällä nyt on? No, tää kai sit katsotaan vaan näitä, että kun haluan tommosen seurannan tai haluan motion lapsi, niin mitä teen? Vai mitä? Beginner guide. Miksi on täällä alimpana? Aha. Ai tollei. Hetkinen. Nyt mennään jo liian lujaa. Siis tämä. Pitäisikö tämä laite nyt ensin ladata? Miksi täällä ei niinku sanota mitä? Nyt huomaatte, kun mulla menee hermot. Siis mitä? Mitä siinä tapahtui? Tänne työnnettiin jotain. Mitä tapahtui? Mennään takaisinpäin. Disconnect smartphone by sliding it horizontally. No mutta, eihän mulla oo tässä mitään tommosta. Mistä tommosen saa? Häh? Don't get it. Onks toi joku yllättäen joku lisäosa? Tai nyt ei sit tässä paketissa ollut ja sit se pitää... Anteeksi kun mä käyttänyt näin, mutta nyt mulla menee hermo. Siis tässä kyllä lukee, tässä ohjekirjassa, että täällä pitäisi olla yksi smartphone in the box, yksi smartphone adapter. Missä nämä nyt on? Tässä on pelkkä tämä johto. Täällä. No niin, katsokaas kun... Näin sitä, vaan huolimattomasti. Tämmöisiä kato pikkunyssyköitä. Mites nää pysyy tallessa? Ehkä ne pitää laittaa tuohon tuon äskeisen jalustan tuota, niin... Pussiin. Eihän tästä tuu muuten yhtään mitään. Onks nää kaksi samanlaista vai kaksi erilaista vai mitäs nää nyt on? Toivottavasti nää on kaksi samanlaista, että... Niin kuin nää on eri kokoisiin puhelimiin. No, tuo näyttäis
Tuo näyttäisi tutummalta. Kokeillaanpa sitä. No mites mä nyt sitten tämän puhelimen tähän kytken, kun mä oon tästä just katsomassa tätä ohjevideoa. Onpa kyllä varsinaisen kätevää. No niin, nyt kokeillaanpa. Ja mihin tää luukku sit menee, kun mä tän tästä nyt irrotan? Tääkö pitää nyt sit jossain muualla tallessa? Varmaan pysyy kuvaustilanteessa ihan törkeä hyvin tallessa. Tämäkö pitäisi mennä tänne? No kyllä tässä joutuu vähän väkivalta. En halua tuosta ton piikin kohdalta painaa. No niin, siellä on nyt tommonen. Onko se nyt perillä? Okei. Kokeillaanko huvikseen? Meneekö? Ei. Kun ei tässä nyt ole vieläkään sanottu, että pitääkö tää... Oh, no niin, tämähän piti kerran. Kato, nyt tuo pääsee liikkumaan tuo kamera. Kyllä ollaan. Ei täällä ole kato virtaa. Turha tätä on mihinkään yhdistää. Mutta katsotaan, jatketaan videon katsomista. Että mitä siellä meille seuraavaksi kerrotaan. Mitä? Update the latest... Update the latest firmware before use. No mistä minä semmosen tuota teen? Vai onks idea tätä? Oliko idea niin, että alkuperäistä tätä luukkua ei enää tarvita, koska sit kun puhelin otetaan irti, niin tämä aina jotenkin käännetään. No tämähän ei liiku tästä yhtään mihinkään nyt enää. Mä varmaan jotenkin sen... Mä olin liian helläkätinen, mä tiedän, mutta kun en mä haluaisi rikkoa tätä heti kalkerralla. Niin tämäkö työnnetään tänne jotenkin toisinpäin? Näinkö? Onko nyt hyvä? No niin kai sitten. Tämäkö pysyy tässä ehjänä? Ai itse. Mut mikä? Update the latest firmware before use. No, olisi ihan kiva tietää, että missä se updateetaan. Voihan se olla, että kun tämän laitteen saa ladattua päälle, niin se tarjoaa sitä. Oletetaan niin. Paino nauhoita. Hyvin pysyy tässä kärryllä. Huomaa, että meitsi on niin kuin 45-vuotias, kun okei, tajusin, että kerran näpäimellä alkaa jotenkin kuvaa ja sitten kolme kertaa näppäimellä sai valittaa jotain, swipeaamalla leftille jotain, swipeaamalla rightille jotain. Voi olla, että joutuu ihan vaan sitten kokeilemaan. Okei, siis tämä on vähän nyt semmoinen, että tämä on ihan turha katsoa ennen kuin toi laite on ladattu. Oletan vaan, että se nyt laitetaan sitten lataantumaan tuolla johdolla. That's it. Mä rupean sitä lataa ja palataanpa tähän testailuun sitten, kun se lopettaa vilkuttamasta. Anteeksi, kun mä oon näin tämmöinen nähjäkkä. Nyt on perjantai kello 11, mutta kun mä haluan tämän huomenna käyttöön. Huomenna testiin, niin tää pitää nyt laittaa lataamaan. Moikka! Saksi hommissahan se meni. Elä sinä. Mulla on tuolla tommonen pikku apulainen, joka haluaa nuukkia saksia. No mitäs nyt tehdään? Voinko mä nyt kuvailla? Ei, nythän tää meni pimeäksi tää ite laite. Mitä tällä pitää tehdä sitten? Found new film, mikä no, firmware. Eli tämähän piti ladata, niinhän siinä sanottiin. Aha, mä en oo wifissä. Mun pitäis varmaan mennä wifi. Noi. Nyt siellä lukee, että lataa. Pitää vissi odottaa. Oho. No siinä ei mennyt ku... puoli minuuttia, mutta mä en tajua, että mitä mä nyt teen.
Ei tämä mene päälle. Eiku nyt hei. Kamera meni päälle. Taas pitää valita, että English. Oho, nyt hyväksytään ehtoja. Activate Osmo Pocket. Noin. Okei, tässä sanotaan, että nämä nyt niinku paritetaan. Pitääkö mun register vai lodging? Kokeillaan. Ei mulla täältä tunnuksia ole. Eli mäpä luon tässä tunnukset ja sit palataan asiaan. Mitä sit kaikkea täällä kysytään? Aha, no niin, mä täyttelen tähän omat yksityistiedot eikä näytä niitä teille. No nyt mä kirjoitan, että tähän tuli tämmönen activating. Tässä sanotaan, että älä lähde mihkään, kun tätä aktivoidaan. No katsotaan, kauanko kestää. Aika nopeasti. No niin, täällä on jotain aloittelijaohjeita, ihan mahtavaa. Joo, on asennettu kortti. Virtanäppäin on tää oikea näppäin. Ahaa, paina kerran, niin voi vaihtaa, että kuvaako video vai valokuvaa. Tai sillä pääsee takaisin menuun. Ja kaksi kertaa keskittääksesi. Ja sitten kolme kertaa. Ja kamera kääntyy niin kuin eteen tai taaksepäin. Okei, kolme kertaa, niin sitten saako tuossa selfietä. Joo. Toi on vaan toi punainen nappi on nauhoitus päälle ja pois ja joku kameran hyvin palaaminen. Ai tota saa vääntää kädelläkin. Tota kimpaalia aluksi. Tai sitten tosta touchscreenillä. Mä olisin kuvitella, että vaan touchscreeniltä, mutta... Okei. Okay. Nämä mikrofonit kyllä jaksaa ihmetyttää, että ne on noin pieniä juttuja. Shooting tips. Ehkä mä alan vaan tekemään. Ai jaa. Ohjelmisto ei olekaan vielä ladattu. Noniin, ajetaan sitten. Tähän voi olla tietenkin ylläri sitten aina, että kun lähtee kuvaamaan, niin täällä onkin ohjelmistoa ladattavana, että ehkä aina hyvä vaikka edellisenä iltana tehdä tämän tyyppiset jutut, että saattaisi kuvauspaikalla pikkusen harmittaa, kun lähtisi jollain mobiiliyhteyksillä aloittaa jotain päivitystä. Et ei tämä nyt ihan semmoinen niinku pistä patteri paikalle ja ota käyttöön tyyppinen systeemi on, mutta oletettavasti näitä juttuja ei tarvitse joka kerta tehdä. Työnantaja on melleen, kun käytän tämän, että harjoittelu tapahtuu nyt näköjään viikonloppuna, kun on niin innoissaan. Mä aion ottaa tämän siis meidän työpaikan reissuun kuvauskameraksi. Ollaan lähdössä Prahaan. Kohta puolella ajattelin, että hyvä harjoitella ensin. No niin, nyt on päivitetty. Noin. Mitäpä sitten tapahtuu? Oo! Ruvetaanpas kuvaamaan. Mä voin nyt siis ilmeisesti täältä kääntää kameraa. Näinkin. Mutta otetaan nyt vaikka video. Ei, miten hän toimii? Joo, mahtavaa. Ai, tää haluaa näyttää mulle nämä neuvot, että mä en pääse vielä oikeasti mitään tekemään. Okei, mahtavaa. Okei. Oli mahtavaa. Mikä Select Osmo Pocket Photo Beauty Effect? Aha, se on nyt off. Eli nyt ei ole mitään glamour-efektejä. Pitäisikö olla? Mä MP4 tai Movon, olko MP4 Grid? The shooting to. Mä en ymmärrä yhtään mitään. No, nää on nyt niin kuin ne on. Ja... Okei, okay, mahtavaa. Nytkö pääsee kuvaamaan? Jee! Ai tossa on joystick. Tuolla voi kääntää niinkö. No käänny nyt.
Pitääkö sitä niinku vetää? Näin se seuraa sormea. Kuvataan tuota terassia. Oi ku hieno terassi. Nyt tää on tässä fotomoodissa, sit pannaan videomoodi. Pakkasin tän kameran ja tähän kokteiloja tosiaan. Tässähän on tosiaan tämmönen kolo ihan tätä palikkaa varten, mikä yhdistää tämän laitteen kännykkään. Eli tämän saisi niinku jättää tähän. En tiedä kuinka fiksuu se, että kyllähän toi tosta voi napsahtaa. Pitää varmaan pakkaa tätä vielä johonkin pussiin, koska ymmärrän, että on osion ees taas venkslamminenkin, niin varmaan löysyttä sitä ajan kanssa, niin se ei alkaisi pysymäänkään siinä. Sitten tajusin myös, että taidankin tarvita tätä koteloa siihen, että jos aion siirtää tästä vehkeestä kuvia tietokoneelle, niin muistinkortin lukijaa varten tuo tarvitaan, ellei sitten käy niin, että tämän latauspiuhan kautta voi siirtää suoraan koneelle. Pitää testata sitä jahkamatskua, vähän kertyy. Edelleenkään en keksi, että mihin tässä laitteessa laitetaan se roikotus. Hei! Tarkoitus on roikottaa sitä tässä kotelossa. Noniin, eli tohon laittaa ne narut. Selvispä tämäkin mysteeri. No niin, täällä ollaan. Laittaa sitä kone päälle. Niin. Nyt näkyy tuosta vaan tuosta itse pikkukamerasta, mitä täällä tapahtuu. Mä laitan nyt täältä sen kännykkäsovelluksen päälle. Noin. Nyt mä saisin tuosta. Mä kokeilen tää selfie-juttua. Me ollaan nyt tässä. Sitten mä haluaisin kuvatakin tota koiraa. Koiraa haluaisin kuvata. Mene kuvaamaan koiraa. Elää minua kuvaa. Kuvaa koiraa. Mä en taju ihan tätä joystickin toiminta, että onko tää nyt niinku ääriasennossa, että se voi alemmas kuvata. No sit mä teen niin, että mä käännän tän toisinpäin tän kameran lähes soheltaa. Katsotaan, saaks mä nyt, joo nyt tää, se oli vaan kyse, että se meni ääriasentoon alas, että se ei noin pysty suoraan voinut kuvata. Mä haluaisin kokeilla myös, oho, nyt mä vahingossa voin nauhoittaa, onpa mahtavaa. No niin, hieno. Mä haluan kokeilla, että mä otan ton koiran mun uhriksi ja mä kuvaan sitä. Eli nyt kun meillä on tossa tommonen koira, joka nuolee tassuja, niin me voidaan tähän ympärille piirtää tommonen ruutu. Näin, niin se ottaa sen kohteeksi. Ja sit kun mä painan, että lähdetään kuvaa, niin vaikka toi koira nyt tosta lähtisi liikkeelle, mitä se ei näytä tekevän, niin tää kamera seuraa. Eli vaikka mä vien kameraa tänne sivulle, näin, ja toiselle sivulle, niin koira pysyy aina tossa kuvassa. Milo? Mä yritän itse vaikka liikkuu. Mä menen eri kohtiin, niin pysyykö koira kuvissa? Pysyy. Minä täällä palleroin, niin koirahan pysyy kuvassa. Nyt mä menen vaikka kyykkyyn ylös, kuvaaja tässä liikkuu. Kyykkyyn ylös. Hyvä. Hienosti. Mitäs kun mennään lähemmäs? Siinhän pysyy, kuulkaa koko ajan. Oho, tyynykin liikkuu, mutta kamera ei silti siihen tarkennut. Sitten on kiva, että toi tarkennus pysyy myös. Kyllä. No niin, lähtee jo koira liikkeelle. Saadaanko tutkittua kimpaliominaisuuksia? Ei lähde. Niin kokeilen täällä metsässä, kun täällä on vähän tuulta ja niin on moja möykkyjä. Et pysyykö tää nyt matkas mukaan, että jos nyt vaikka teen yllätyskyykyn, no totta kai se pysyy, kun mun käsi meni mukana. Mä jätän käden ylös ja katsotaan, mitä tapahtuu. Joo, ei oo ainakaan mikään kasvojen seuranta päällä. Varmaan tosi kiva katsoa tätä mun häräilyä täällä. Kätevää, että tämän laitteen ottaminen onnistuu sille, että laite kotelossa. Ja näin tää varmaan onkin tarkoitettu taitekotelossa, aina kun sillä ei kuvaa. Tuolla on kolo latausjohdolle. Näinhän tää on paljon turvallisempi, niin mä en kolottele linssiä sitten minkään pöydän reunaa. Eli eihän toi käyttöönotto nyt tämmöselle tumpelulle ihan helppoa ollut. Mut nyt mä oon muutamana päivänä kuvannut. Esimerkiksi mun Tupekon videossa on pätkiä, jotka on kuvattu tuolla kameralla. Musta tuntuu, että seuraavaksi mitä mun pitäisi tehdä, niin on tosiaankin tsekata, että kuinka monta ruutua sekunnissa se ottaa, koska jotenkin musta tuntuu, että siinä Tupekon videossa oli osittain vähän sellaista pätkivää se kuva. Se saattoi kyllä johtua mielentilastakin tai jotain, mitä mä oon editoinut. Ja toinen, tuossa huomasi, kun mä kävelin ulkona, niin tuuli otti tosi paljon siihen mikkiin. Ja nyt mä kuulin vinkin, että tohon
latausjohdon paikalle saisi siis mikin kiinni. Eli sitä mun pitää sitten seuraavaksi lähteä kokeilemaan. Katsotaan, rupeako näkyyn vlogeissa yhtään parempaa kuvanlaatua, jahka mä tähän niin kuin totuun, mutta aion pääasiassa edelleen kuvata kännykällä, iPhonellani sekä sulla minijärkkärillä, että koska tota pystyy käyttämään vaan sen ehkä 40 minuuttia kerralla sit siitä loppuu akku, niin se on jotenkin semmoinen, että sitä ei niin raski ottaa esiin. Että pitää olla joku semmoinen spessu juttu. Ja sitten, jos sillä haluaisi niin kuvata vaikka jotain, mä haluaisin esimerkiksi kuvata mun pyöräreitin töihin joskus, koska siellä on ihan superkauniita maisemia. Mutta silloin se vaatisi sille, että se olisi jossain se kamera, niin vaikka jossain liivissäkin tossa, että eihän mä voi niin pyörällä ajaa ja pidä kameraa kädessä. Ja viiteksi mä nyt heti lähtee jotain tommosia varusteita ostaa lisää, kun mä tiedän itsestäni, että mä en tykkää kantaa kauheasti kamaa mukana. Että mitä helpompaa ja mitä vähemmillä kamoilla selviää, sitä todennäköisemmin tulee jotain edes tehtyä. Että mä en ole mikään semmoinen varusteiden rakastaja, vaikka mä tiedän, että sit se näyttäisi paremmalta. Mutta hei, sisältö edellä mennään. Kerropa, jos nyt jäi jotain epäselväksi tai jos haluaisit, että mä testaan jotain tuolla kameralla. Tai jos halutaan antaa vinkkejä, siis eihän mä tehnyt vielä mitään, mutta käyttöön otin ja näytin, että oliko se helppoa vai ei. Palataan, ehkä mä vielä joskus testailen jotain. Moikka!